nainen, jonka vuoksi huokaa syömmet hintaisin. Tiedän, ken on kaikkein kaunein. Tiedän, ken on hertaisin. Nainen, jonka vuoksi huokaa syömmet hintaisin. Kiitos. Ihana vastaanotto. Siis vau, teitä on paljon täällä. Mä en osannut arvata, kun mä olin tuolla alhaalla ja mulle sanottiin, on siellä kuulkaa jonkun verran ja joku on soittamassakin. Niin kiitos Pertunmaa. Tää on kyllä ihan superia. Ja ihana nähdä, täällä on niinku tuttuja katsojakin vielä. Olette varmasti pitänyt peukkoja. Ilman teitä ei olisi tätä kruunua saavutettu. Kiitos kaikesta tuesta. Tuolla on varmaan meidän kunnan johtoryhmää ja päättäjiä, ja siellä varmaan on puhetta tiedossa. Oi. No niin, Alina, me halutaan kaikki täällä onnitella sinua tästä hienosta menestyksestä, mikä sä oot saavuttanut tällä Suomen kisossa ja tämän Miss Suomen arvonimen saanut itsellesi. Tuossa kävi ilmi, että sä oot jo vähän pidemmän aikaa tämmöistä haaveilua, että tähän asemaan pääsis, ja se on tosi hienoa, että tämä tavoite nyt toteutetaan. Kiitos paljon. Meillä on varmaan näin, että sinulla on hirveitä kiirettä ja kiirettä ollut tässä, niin tosi mukavaa, että on tämmöinen rako löytynyt, että olet päässyt tervehtimään meitä täällä vanhassa kotikunnassa. Ja varmaan jatkossakin on edustustehtäviä voisi viitella koko vuodessa. Ja tuossa aamupäivällä kävi ilmi, että sä oot vähän jo ikään kuin valmistautunut jo siihen seuraavaan tulevaan kisaa tuolla kansainvälisillä markkinoilla, missä universumkisoilla. Nämä nyt ei tietysti täällä hirveästi olla hyvällä siitä, mutta voisi kuvitella, että vielä kovempi kilpailu siellä on kuin täällä paikallisella, kansallisella tasolla. Ja ollaan hengessä mukana ja toivotaan sinulle menestystä siellä. Ja uskotaan, että sinulla on myös menestystä siellä tuota näissä isommissa ryhmissä. Ja kyllähän tämä sun hieno menestys on tosi meillä kunnassakin ollut aika iso tekijä, että sä oot tuossa julkisuudessa ollut ilmeisesti, tuossa kuulin vähän enemmän kuin monet muut aikaisemmat missit, ja sä oot tosi mukavasti tuonut mukaan esiin tätä vanhaa kotikuntaa, että sillä tavalla me ollaan oltu julkisuudessa aika lailla paljon, ja paitsi täällä ihan kotisuomessa, niin myös tuossa suuressa itäisessä naapurimaassamme, että tämä on niin kuin meidän julkisuuden kannalta ollut tosi iso. Todella hieno homma saada sinut tänne tänään, ja toivotaan sinulle todella menestystä jatkossa. Ja me luovutetaan sinulle tämmöinen Kalevala koru. Tämä on aikanaan tuolla Vanharantalan talomuseosta noin 1000 vuoden takaa olevasta korusta Kalevala koru. Muokannut tämän, ja siitä on tehty tämmöinen hieno koru, että wow, toivotaan menestystä jatkosta, ja kiitos kunnan puolesta. Kiitos. Joo. Hei, kiitoksia. Saanko mä kiittää tästä? Siis kiitos paljon, että olette saapunut paikalle ja kannustamaan mua. Mä oon ylpeä pertunmaalainen, vaikka mä nyt tällä hetkellä oon muuttanut tonne Stadiin Helsinkiin, mutta edelleen kun mä tuun tänne, niin mä koen, että tää on se mun koti, täällä mun sydän on. Täällä mun vanhemmatkin on, joten miksi tää ei ois mun koti? Ja ilomielin tuon aina Pertunmaa esille, on se sitten haastattelu kuin haastattelu, että annetaan mediaa ulkomaille tai sitten ihan Suomessa, niin mun mielestä on upeeta tuoda esille, että mäkin aika pieneltä paikkakunnalta kuin Pertunmaalta kotoisin, niin monet nyt tietää, että missä se Pertunmaa sijaitsee. Se ei ole vaan se kuorti ABC, vaan täällä on paljon muutakin, joten ollaan ylpeitä pertunmaalaisia ja jaetaan sitä sanomaa eteenpäin. Kiitos teille. Onnittelut ja oi, kiitos. Ihanaa kukituksia.
Tähän voisi tottua. Kiitos. Oi. Ja sitten meillä on Pertunmaan historiaa laitettu hienoon opukseen, niin halutaan myös sitten antaa sulle lahjaksi tämä kirja, joka tänä kesänä nyt sitten saatiin valmiiksi. Ja tämä on todellakin pitkältä ajalta sitten tätä, ja seuraavaanhan me sitten saadaan jo tätä tuorettakin tietoa, kun me uutta sinunkin nimi varmasti ihanaa kirjoihin sitten jossain vaiheessa. Pääsee tutustumaan. Kiitos, tämä on hyvin arvo tässä. Ei, kiitos paljon. Kiitos. Vauhti. No niin. Ai, paketit jatkuu. Tämä on kuin joulu. Ei, se on ihana. Ihana. Nyt me mennään vähän rennommalle osastolle, eikä vapaa-ajan. Okei. Okay. Mä muistan, että sä kävit hakemassa sitä kuntosaliavainta. Joo. Niin mä päätin, että Alina saa tämmösen kuntosaliavaimen nyt. Saat käyttää tätä aina, kun sä tonne isän ja äitin luo tulet. Ja milloin taas saat sä muutakin käydä käyttämässä. Niin se on sulle vapaa lippu kuntosalille, koska sustahan tulee myös mies Universum, ja muistaakseni oli sovittu. Ja täällä on kaikkia tavaraa. Täällä on pyyhettä ja frisbeitä, tämmöistä voit heitellä, tämän saa pieneen, mitä saa kasaankin. Täällä on kaikkia sukkaa, kynttilää, kuule, kynää. Ja tämmönen niin sanottu touhupussi vielä sulle mukaan. Selviytymispassi, eikö se tällä? No herrani aika, kiitoksia. Nyt mä voisin varmaan sitten kohta auttaa sulle vielä niitä tuonne lahjapöydälle. Saa hengittää. Niin just, saa hengittää. Yes. Onks kaikki saanut? Ilman muuta aloittaa kakkukahvit. Oi. Nyt me pyydetään yhdessä Alinan kanssa myös lavalle estraadille Ani. Tää on Mattila, ole hyvä, tule tänne päin. Tervetuloa Pertunmaalle ja Annikalle kanssa. Kiitos, ihanaa. Kiitos, että tulit. Anteeksi, ennen kuin Alina lähtee tästä kauhealla vauhdilla mihinkään, niin kuntalaisia tietysti tulee luovuttamaan iloisia lahjoja. Mä haluan lahjoittaa sinulle tekemäni vihdan joulua varten. Käytätkö vihkaa? Käytän. Minulla on sinusta semmoinen muisto, että mä olin tuolla punttisalilla ja sinne tuli kaunis nuori nainen ja mä sitten halusin, että kukahan tämä nainen on? Ja sä esittelit itsesi Pesulan Alinaksi. Kyllä, Pesulan tyttöjä. Yes, hei, wow, tiedän, kiitos. Että minun tekemäni vasta ei ole koskettanut koskaan niin kaunista vartalla. Kiitos paljon, kiitos. Vautsi. Onpa tää niinku persoonallinen lahja, just tällä niinku Pertunmaa vivahteella. Kiitos. Hei! Vuokka, moi! Samoin, samoin. Mä oon niin otettu, että sä tulit tänne. Kiitos. Ihan, me halutaan Kiitos. Oi, että siellä on korkki mukana. Kiitos paljon. Ei me sit sekaisin, että tiedän. No hei! Hei, muistan tietenkin. Oi, kiitos paljon. Oi, että kiitoksia, että saavut perille. Ja vielä oi, että kiitoksia. Kiitos paljon. Siis tää on ihan syntymäpäivä. Se on vielä paremmin. Unelmoidaan suuresti. Kiitos paljon. Kiitos. Just näin. Oi, no niin, kiva. Kiitos. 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 Kiitos.
Harvoin tapaan noin herttäisen, ihanan hymyileväistä tyttöä, joka on justiinsa voittanut Miss Suomeksi. Tää on aivan niinku, mä oon ihan mykistetty. Usein kuullut sun suusta lupauksen, luoksesi ja mä laulan laulun viimeisen. Ja laukun saa myös jää, kun kuusi kielinen, mut kuitenkin mä lähden, myös sinä tiedät sen. Monet mait taakse jää. Tiedän myöskin tunteen, kun puhutaan selkään saa. Siitä täytyy kuulemisessa haavat nuolemaan. Monet mait taakse jääneen. Minun silmissäni näen, en nuoremmaksi tuu. Silti teen, näin mä aina uudelleen. Etkään lehdetun, vielä hehkun. Oloista tuun, jo viimeinen. Ovat muistojen lehdet huoleen. Korvat menis, mutta onne sitä ei ulkonäkö kuitenkaan. Tämä liittyy tämä kappale jotenkin missikisoihin, niin tämä sopii. Kuulehan saa, se päivä on tyttösi. Ei öisinkään, hän rauhassa. Hän toivoo, että edes yhden kerran nuo ranskalaiset korot seisahtais. Ja että edes pienen hetken verran tuon tytön hän nähdä sais. Näin se myös oli askelti, se ainut laulu pojalle on. Voi missä on tyttösi, on pojan sydän niin rauhaton. Näin kerran luona puiston portin pieneen, tuo askeleen hän kuuli yllättäen. Hän taisi yhden sanan ranskan kielen. Se oli, hän puiskas näin. Taas se myös soi askeleen, mut yhä kiinni ikkunan jää. Vei poika pois tyttösi, ja tytöllensä näin viettää. Ja tytöllensä näin viettää. Ja tytöllensä näin viettää.
kaksi miehistä hymyilee. Monta kolmannella on kynä silmässä. Ani joo, oikein kaukoin. Ystävänsä, älä sano hyvää. Ani joo, oikein kaukoin. Taista ei voi saada mielessään. Kolme kaupoita liittyy. Oveisen kuolostessa. Kaksi miehistä unensa. Mutta kolmas ei voi silmiään omistaa. Taista ei voi saada mielessä. Kolme kaukoita ruokaita. Meidän nuotion lämpössä. Kaksi miehistä röhtäitä. Kolmulta kolmas hänni syönyt palataan. Taista ei voi saada mielestä. Ani joo, oikea kaupoi. Niin tavallisin. Ani joo, oikea kaupoi. Niin ystävänsä hän sanoi vaan. Ani joo, oikea kaupoi. Jos naista ei voi saada mielestään. Ani joo, oikea kaupoi. Niin ystävänsä hän sanoi vaan. Ani joo, oikea kaupoi. Jos naista ei voi saada mielestään. Tämän kitaristin kanssa esitetään yksi kappale, kunnes me lähdetään kotiin päin. Että tämä oli tällainen pikavisiitti Pohjanmaalta tänne päin. Että ei tässä nyt mennyt kuin 3,5 tuntia, mitä mä ajoin. Mutta ei ollut kyllä hajuakaan, missä on Pertunmaa. Että jouduin kyllä googlettaan aikaiset lailla. Mutta tämä on ihan yhtä pieni paikkakunta kuin meillä Karvias. Että oli tämä itse asiassa pissiin vähän pienempi. Että meillä on 2400 asukasta ja teillä oli vähän vähemmän muistaakseni. Että kyllä siellä pienessä paikkakunnassa aina on hyvä olla. Ainakin itsellä on kauhea kiire silti sinne ihanaan pieneen Karviaan, jos lähtee kaupunkiin. Ei sitä tyttöä saa maalta pois millään. Mennään tällainen kauppa. Saanut on vartalon eten vuisin. Muikan kuin pampuvarri toukokuisin. Rikas on rannikon tyttö musta. Miesten vaatteet ovat täynnä rianskoissa. Jampalla ja tanssijan kuvan maailmaa. Kiitos. Hei, Alina! Ja piti vaan sanoa, että mäkin olen Pertunmaalla juuret ja sit mä oon ollut lähes 40 vuotta tuolla Helsingissä töissä. Ai joo, no niin. Nyt on paljon vuotta. Ja... siis mä oon kuullut, että se on ensimmäinen, mutta mulla on vähän samanlainen tarina, että mä muutin juuri Helsinkiin. Ja kyllä tää Pertunmaa edelleen on vähän silleen, että tänne haluaa vielä palata, niin katsotaan jos joku päivä vielä. Joo, ja se, että mä uskon, että se on sisäistä kauneutta myös, että sun on tämmöiset niinku terveet arvot ja maalaisjärkeä. Maalaisjärkeä.
kyllä. Sehän on totta. Niin hyvä kuin pahakin. Niin. Ne on viimupapereita. Niin, kyllä. Se on ihan totta. Ja on niin paljon huonoa esimerkkejä, mutta on hyvä. Kiitos ihanista sanoista. Siellä se pystyssä meillä lava edelleen on. Monta teitä sisaruksia? Meitä on 4 tyttöä ja 3 poikaa. Että mä oon nyt tytöistä sit nuorin, että mä oon 24. Annelle terveisiä. Mä kerron Annelle terveisiä. Mä menen sitä vielä kattoon tänään, kun se siellä häärää maalauksien kiipuusia. Mä rakastan häntä. Mä kerron sinne. Joo. Ehdottomasti mä kerron. Sä aina tykkää noista rakkausterveisistä. Kiitos. Kiitos, terve. Joo. Kyllä tuossa on valmiita. No, mä otan tuosta. No nyt on sellainen rivistetään. Nyt voi pistää kunnan asiat kuntoon kerran. Kansa oli heti liikkeellä. On. Eihän tässä pysty oikein syömäänkään enää. Väsy. Ui, sä tulit ihan kukaan. Kiitos paljon. Riittäisikö sullekin vielä 2 vuotta? No, katsotaan. Joo. Ihanaa, että pääsit. Ja täällä on ollut kyllä niin haipakkaa tää tunti 2. Niin ihanaa, että tulit tälleen myös niinku vähän loppumetreillä. Joo, mutta meillä oli kuule lauluesitystä tossa ja vaikka mitä puhetta, niin mä sain tollasen kasallisen kukkia ja vaikka mitä lahjuksia. Että hyvin otettu olen tästä reissusta. Kiitos. Kiitos, kiitos. Yes. No voi vitsi. Minnes tää mahtuisi vielä? Laitetaan vaikka tohon. Siinä on hyvä paikka. Siinä on hyvä. Kuhan pysyy. Pakko päästä. Sulla oli. Joo. Kiitos. No lähet sinne Taimaaseen ja sielläkin voi aurinko. No joo. Siellä voi tulla ihan. Kiitos. No niin, jes. Saadaan niin. Ai vitsi mitä kukkia. Kyllä saa nyt kämppä uuden ilmeen. Jos laitatte vaan siihen. Joo. Painamaan. Hyvät siinä. Sitten vähän kukkia ympärille, niin kukaan ei huomaa. Tää on ihan kivan näköinen takakontti. Tosta. Noin. Jes. Apua, mikäs napsahdus sieltä kuuluu? Se oli onnen napsahdus. Eikö se oli sellainen... Joo, tiedän. Heijasti. No niin, auto pakasta. Semmosta. Hei, älyttömän iso kiitos. Kiitoksia. Kiitoksia nyt sulle, kiitos, että kävit ja voi olla, että me pyydetään fotostakin käymään. Oikein mielelläni. Ja käytä sä muutenkin tietenkin. No niin, totta kai. Et kyllä mut sitten huomaa, kun tulee auto kruisailee jossain K-Marketin pihalla. Niin joo. Minä olen tarkkaan siellä. Kiitoksia paljon. Kiitoksia. Oli ilo. Ja toivottavasti palataan, jos sitä yhteistyötä vasta kehitellään. Joo, ihan mielellään. Joo. Mun puolesta. Kunhan vaan aikaa löytyy. Niin. Kiitoksia. Kiitoksia. Joo. Ja palataan. Joo. Ja tullaan mielellään. Joo, ollaan yhteyksiä. Kiitos. Katsotaan sitten reissun jälkeen. Mikä kruunpää. Niin, onneksi olkoon jo. Pidetään peukkuja. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Minä laitan koita nyt pärjätä sillä postussa sitten. Joo, kattokaa kaikki. Mikä siellä on varmaan yle. Jes, hei, moikka! Maailma on kaunis ja hyvä elää sille, jolla on aikaa ja tilaa unelmille.
ja mielen vapaus, ja mielen vapaus. On vapautta kuunnella metsän huminoita, kun aamuinen aurinko kultaa kallioita ja elää elämänsä, ja elää elämänsä. On vapautta valvoa kesäisiä öitä ja katsella hiljaisen haavan värinöitä ja elää elämänsä, ja elää elämänsä. On vapautta istua iltaa yksinänsä ja tuntea tutkia omaa sisintänsä ja elää elämänsä, ja elää elämänsä. On vapautta vaistota viesti suuremmasta ja olla kuin kaikuna aina jatkuvasta, ja elää elämänsä, ja elää elämänsä. Maailma on kaunis ja hyvä elää sille, jolla on aikaa ja tilaa unelmille, ja mielen vapaus, ja mielen vapaus.